Lukulumo on kuva- ja äänikirjapalvelu, joka yhdistää lukemisen, TVT-taidot ja monikielisyyden. Näin erityisopettajan näkökulmasta tämä Lukulumo-sovellus on ollut aivan loistava väline eriyttämiseen. Lukulumosta löytyy tosi paljon materiaalia ja löytyy tosi paljon materiaalia eritasoisille lukijoille. Erityisesti on tykännyt siitä reaaliaikaisesta tekstin seurannasta, jolloin oppilas voi samalla kun kuuntelee tarinaa, niin seurata myös sitä tekstiä. Ja tämä on yksi asia, mikä lisää ehdottomasti lasten lukusujuvuuden kehittymistä.